Sano, että yhä ainoa olen sun. Sano, että vielä olla sata. Mä saan piippua varmaan paikalla. Niin, sitä tässä läksin pistäytymään. Sä laittelit postit, että sulta puuttuu piipusta hattu. Joo, se on kuule täällä. Jos viittit niin nostaa sen. Joo, sä oot hommannut sen jo valmiiksi. No se on valmiina, mutta mun kädet ei oikein riitä sen. No joo, tää on aika ison kokoinen, mutta iso näyttää olevan kyllä tuo piippukin. Tää on varmaan tää on oikein semmoista ruostumatonta terästä. Että tää se pitäisi olla kyllä sen kokoinen tai... Kyllä. Mä luulen, että on. Pitäisköhän meidän tehdä silleen, että me kasattais täällä alhaalla. Meetkö sinä tuonne katolle, ei, niin mä annan sen sulle tossa. Ei, että sinä laitat sen sinne katolle ja mä seuraan katseella täältä alhaalta. Sä voit pyöritellä siitä ne pultit pois päistä ja nostetaan tää pystyyn tähän ja sitten täältä pistetään pultit lävitte. Ja sitten 13 milli piippuavaimella vähän väännetään näitä tähän tiukemmalle niin, ettei se pääse siitä tuulen matkaan. Ja tällä me päästään 4,5 senttiin tuon betonikakun paksuudessa. Se näyttäisi olevan 5. Katsotaan, jos se tällä onnistuu. Terävät reunat. Tässä on tää kiinnitys semmonen, että tuo koukku menee tuonne piipun kranssin tai tuon betonivalun alapuolelle ja sitten tällä pultilla se kiristetään tuohon tiukaksi. Siinä on vielä tuommoinen lukkomutteri, että se ei pääse siitä löystymään. Ja tässähän on tää säätösysteemi tämmönen, tässä on tämmönen liukukisko, millä se lukitaan tuohon. Ja nyt säädetään tässä suunnassa nää ensin sopivaksi, vedetään se kiinni tähän runkoon niin, että saadaan tämä väli oikeaksi ja siihdataan tässä vaiheessa tää piipuhattu keskeisesti tässä suunnassa tähän piippuun. Vedetään nää kiinni ja sen jälkeen passataan toisessa suunnassa tää piipunhattu vielä kohdalleen tähän piippuun nähden. 13 milli avain on oikeastaan ainoa työkalu, mitä tässä tarvitaan. Ja nyt sitten sihdataan tässä suunnassa tää piippu paikalle, tai tää piipuhattu paikalle, eli katsotaan, että se on tältä puolelta saman verran yli tuon piipun reuna kuin tältä puolelta ja siihen ruvetaan sitä kiristämään. Tää kannattaa oikeastaan ensin tehdä molemmilta puolilta tää passaus, niin silloin sitä ei tarvi enää repiä sen jälkeen, kun nuo pultit on tuohon kiristetty. Eli noin. Se on siinä eikä hetku eikä nitku ja nythän tästä on se hyöty, että vesi ei pääse satamaan tuonne piippuun, piippu pysyy kuivempana, silloin veto on hyvä heti jo takkaas tai tulisijaa sytytettäessä ja ennen kaikkea se estää tämän hormin sisältäpäin tuommoista pakkasrapautumista, eli kun se on oikein märkä syksysateiden jälkeen, niin kun pakkaset tulee, niin se tahtoo aina rapauttaa tuota piippua hyvinkin nopeasti. Tällä se saadaan estettyä. No niin, piippu sai hattonsa. Kiitos. Kiitos kun tulit laittaa. Ei mitään, se oli aika tommonen helppo homma, mutta hei, tässä on yksi vinkki, mikä voisi olla seuraava semmonen remontti. Nämä on aika notkeet nämä tikkaat ja sitten tuolta puuttuu nuo raudat. Kun tuonne isompi mies kiipee, niin se voi kipata siltä selälleen alas. Meillä on aika pienet nokisutarit, niin ne on tehty varmaan. Heikoille miehille. No, mutta jos sinne joskus sattuu varamies menemään, niin jos se on semmoista rajumpaa tekoa, niin se voi tulla siltä alas. Eiköhän me oteta tää, ei ensi viikon kotikäynnille, mutta kun me jatketaan sitten ensi syksynä näitä ohjelmia, niin me voitaisiin ottaa tää sinne. Selvä. Hyvä. Onko sovittu? Sovittu, kiitoksia. Selvä, kiitos ja oikein hyvää kesää teille kaikille. Samoin, hei. Joo, hei.